Gromi on niin kuin omistajansa. Hidas, yksinkertainen, pieni ja joidenkin mielessä ruma, mutta YouTubessa hyvin näkyvä ja jokseenkin luotettava. Nyt kuten Derbystäkin, mä tein tämmösen muistovideon mun entiselle ajoneuvolleni. Gromi on nyt myynnissä nettimotossa, johon on linkki kuvauksessa, jos jotain kiinnostaa. Sinne vaan Gromin ostopyyntöjä, kiitos. Mä oon jo pitkään halunnut mankin, mutta kun mä tulin mopo-ikään, mun äiti kielsi mua ostamasta mankia, koska vaan lyhyet ostaa mankin, ja musta tulee tosi pitkä poika kuulemma. Mä kasvoin siitä hetkestä vaan 4 senttiä, mutta... niin, no. Sitten mä päätin, että lol, vois käydä ostamassa ison mopon. Ja mä alun perin katoin kevarimankeja, mä katoin husseja, mä katoin kotareita, mä katoin Yamaha DT:itä aika paljon, mutta... Sitten mä totesin, että mä todennäköisesti tekisin aika paljon matkaa joo, joten 2 tahti ei oikeesti vaan... Mä en oo lähössä millään 2 tahti ussella oikeesti niinku Valkeakosken ulkopuolelle. Et sille ei ajeta semmosia yli 40 kilsan matkoja. Ja mä en voi hommata myöskään sitä kevarimankia, koska valitettavasti semmonen Alisa pölähti supernopeesti mun elämään. Ja mankilla ei voi ajaa 2 päällä, joten se ei ollut vaihtoehto. Mutta näihin aikoihin Juhis Racing osti Gromin, joka on käytännössä 2-paikkainen manki pitkillä väleillä. Ja mä olin välittömästi kiinnostunut. Saatana! Tää tarvii tarra! Kato, tää on lähdössä jo, tähän kaatu bensaa päälle. No niin, mä tulin just samalla. Jusu! Paljonko sinun moposi kulkee? Alun perin mä lupasin itselleni, että mä en ostais Gromiin mitään kauhean kallista, enkä tekis siihen samanlaista muutostyötä kuin Derbyin, jossa mä käytännössä vaihdon kaiken ulkonäköön vaikuttavan. Mutta valitettavasti se ei koskaan mene niin kuin suunnitellaan, ja te tulette näkemään tämän videon aikana, että mä pikkuhiljaa ostin siihen uutta takavaloa, uutta vilkkua, helvetisti tarroja, uusia kahvoja, uusia peilejä, sen semmoista pientä. Näyttää vähän tonipleissiltä. Rome ei kuitenkaan ole ihan niin hidas kuin monet luulee. Että tällä oikeesti pääsee ihan hyvin muiden nelarikevareiden perässä, vaikka tässä onkin vähemmän tehoa, koska tää ei paina käytännössä mitään. Lisäksi monet on tullut kysymään, että pystyykö tällä edes ajamaan yli 90, niin mä oon itse saanut mittariin 122, ja edellinen omistaja oli ajanut GPS:ään 115. Et mä en tiedä sitten, mä en oo ikinä itse kokeillut Gepsiin huippuja, joten Gromin huiput jää mysteeriksi. Mutta sen mä voin sanoa, että mä oon useamman kerran ajanut muun muassa Tampereelle, Turkuun, Forssaan ja Pornaisiin. Tommosia pidempiä matkoja. Ja ihan hyvin se pysyy moottoritiellä muiden autojen mukana. Ei perässä, mutta mukana. Ja Gromin koko on oikeesti silleen hämäävää, että jos sä katot YouTubesta videoita, se näyttää paljon pienemmältä kuin mitä se oikeesti on. Koska kyllähän se niinku johonkin KTM Dukeen TMS verrattuna on aika pieni. Ei sinänsä penkin korkeudelta, mutta pituudelta ja leveydeltä. Jokainen suomalainen, joka on nähnyt PV:n tai mankin, ei pidä Gromia kauhean pienenä. Se on aika paljon isompi kuin semmoset, ja sillä on oikeesti mukava ajaa. Gromilla on myös oikeesti ihan yllättävän mukavaa ajaa 2 päällä, koska eihän toi penkki oikeesti oo kauheasti lyhyempi kuin jossain tyylin KTM Dukessa. Mä ja Alisa mahdutaan siihen 2 päällä sillei just ja just about mukavasti, ja me ollaan oikeesti ajettu Turkuun ja takas, joka on 140 kilsaa suuntaansa, ja Forssaan ja takas, joka on tyyli joku 70 kilsaa suuntaansa. Eikä se oo oikeesti ollut kauheen vaikeeta tai paha. Gromi tietysti, niin kuin about kaikki 2-pyöräiset, varsinkin vähän pienemmät, ei oikein tykkää tehojen puolesta siitä, että ajetaan 2 päällä. Se ei todellakaan ole niin paha kuin ajaa mopolla 2 päällä, mutta kyllä sä oikeasti huomaat, että siinä on vähemmän tehoa. Silti oikeasti ihan mukava ajaa, ja sillä oikeasti menee tosi mukavastikin, jos ajaa tasasta kaasua.
Mutta joo, sen kyllä huomaa, että tää on tehty yhdelle ihmiselle tää pyörä. Ylipäätänsä tuolla Chromilla matkan ajaminen on yllättävän mukavaa, että kunhan kerran tunnissa pysähtyy johonkin hetkeksi seisomaan, ettei perse puudu ihan kauheesti, niin pidemmätkin matkat on ihan tehtävissä. Tosin jos sä oot vaihtanut tohon ton änkän, ja se pitää yhtä paljon ääntä kuin toi mun änkkä, mulla on siinä joku Leo Vincent, joku Kiinan änkkä, niin kannattaa oikeesti hommata korvatulpat, koska se ääni, mikä siellä motorilla kuuluu, se tuulen humina ja sitten moottorihuutaminen, niin se rupeaa pidemmän päälle sattumaan korviin. Mutta se ei ole tosiaan paha, jos et saa ajaa yli tuntia motorilla. Ja tietysti, kuten voi olettaa, näin pienitehoisella pyörällä on aivan helvetin halpaa ajaa. Chromi käyttää about 2 litraa satasella, se voi saada jopa vähän alle 2 litran, jos ajaa tosi nätisti. Eli toisin sanottuna, joku 140 kilsan matka maksaa tyyli vitose. Mä en jaksa laskea sitä nyt ihan tarkkaan, mutta about sen verran mulla on mennyt tankkiin, kun mä oon ajanut pornaisia takaisin. Ja se on halvempaa kuin ajaa junalla. Ja sitten tosiaan kromihuolloista. Oikeastaan sun pitää vaan välillä vaihtaa ilmanputsari. Sitten kattoo venttiilien välykset, se nyt on käytännössä ilmasta, kunhan sulla on työkalut siihen, ja se nyt ei mitään ihmeellisiä vaadi. Ja sitten silloin tällöin öljynvaihto, eli uusi öljypropun tiiviste, ja sitten öljyt, eli noin jotain 10 euroa maksaa. Jokainen öljynvaihto kerran 3 tonniin, ja sitten tietty on ne ekunnollaukset, joka toinen öljynvaihto JNE, mitkä on ilmaisia. Ja Chromissa on se hyvä puoli, että kaikki tämmöiset huolot on tosi helppo opetella, koska tutoriaaleja löytyy netistä ihan järkyttävästi, ihan mihin vaan, mitä sä haluat tehdä Chromilla. Ja sitten tietysti Chromi on tosi modattava pyörä, että netistä löytyy tutoriaalit ihan vaikka jos sä haluat laittaa 180 kitin kiinni tai vaan pelkästään vaihtaa kahvat, niin oikeastaan kaikkeen löytyy jonkin tasoinen tutoriaali. Tietysti Chromissa on pari semmoista tosi ärsyttävää puolta, kuten se, että jos sä haluat laittaa lisää takajarruneista, että sä joudut repimään useamman katteen pois tieltä. Mutta toisaalta taas, kuinka usein sitä tarvitsee lisätä, joten se ei ole niin iso juttu. Ja sitten se, että toi penkin, se lukitusmekanismi on vähän hassu saada takaisin paikalleen, mutta sitten kun sä saat sen kerran tai pari, niin sä tajuat sen. Kun sitä pitää vähän niin kuin, samalla kun sä painat, niin työntää eteenpäin. Ja kun sä tajuat sen, niin se saa aika helposti paikalleen. Chromi on muutenkin aikamoinen ajokokemus, ja sillä on aika helppo stuntteilla, vaikka ei yhtään osaisi niin kuin mä. Nimittäin se on oikeesti periaatteessa vaan kevarimanki, ja kaikki tietää kuinka helposti semmoset keulii. Mulla on tosiaan tätä Chromista kuvattua footagea joku 160 gigaa, joten mä todennäköisesti uppailen sitten jotain kollaaseen mun kakkoskanavalle jossain vaiheessa. Mutta joo, ei mulla varmaan oikeesti oo yhtään mitään muuta sanottavaa. Mä jätän tähän loppuun jotain siistejä klippejä Chromista ja kiitos Chromille kaikista päivistä ja kilometreistä, mitä ollaan kuljettu yhdessä.
Dö-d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 ö